Koska se oli se lähtö semmonen. Joo, lähtö semmonen, että se saattaa olla hyvän koko. Sehän on iso. Sehän on hyvän koko. Tiedätkö mitä? Joo. Täällä on nyt pientä siimosottua. Mä laittan. Ei jättää. No missä? Klaarassahan tämä on. Tulee. Se menee niin vähän siiman poikki. Joo. Veti niin paljon Nyt toi siima menee. Mä siimotetaan suoraan tästä tänne. Joo, se on hyvän kokoinen. Hyvän kokoinen kala. Se menee hakee haavia vielä. No hätä. Löydäskö? Häh? Joo, ja jengaat vain niin. Niin. Millikö se tulee noin pintoja? Joo. Tuommoinen pinturi. Joo. Mitä? Kelaa vaan. Nyt tulee valmiina, jos se tulee veneen alle. Niin. Hei. Jos tää näyttää niin isolta, että se ei mahu tähän haaviin, niin me veetään sen rantaan. Joo. Päät. Tämä haavi on mitä tämä? Onko tämä metri? Ja vähän varulla, että jos joutuu kiertämään vaikka veneen alle halvaa, niin kiertämään. Tiukalla? Ei ole. Eihän vapaasti taivu kunnossa. Jos sä haluat löysätä, niin jos susta tuntuu siltä, niin minustahan se... Niin se minusta näyttää hyvältä. Se jarru vain on erilainen kuin sinun ambassadörissa. Se vähän takkuilee. Joo. Joo, on. Ei ole mikään pieni. Menee mun veneen alle. Mistä se mennä panna sen siiman? Voi vittu, on se iso. Emme me saa sitä tähän. Ei saatana. Nyt se meni. Mehän mennään rantaan. On turha tähän yrittää, me ole koukkuotkaan. Siinä käy kuule huonosti tämän pikkuhavin. Jos sulla epäilyttää, niin löysää vaan jarrua vähän. On se 15. Ei se mene tähän haaviin. Katso nyt, vertaa vähän.
kato, ettei mene rengas on aivan nokassa kiinni. Joo. Jos menetetäänkö me, jos me yritän sitä tähän haastaa? Älä vielä, ei se ole vielä väsynyt. Ei se ole vielä väsynyt. Ei se ui karkku. Ei se mahu tähän. Me väämään ranttaa. Me ollaan soutamaan ranttaa. Ei se mahu tuo haami. Mikä on lähiranta tuolla? Joo, mutta... Joo. Ei mahu haahvi. Ei mahu. 115 senttiä pitkä kala. Otetaan rauhassa hiljaa. Varota minua, että jos se alkaa tulla tähän airon lähelle. Onko tuolle kuinka pitkä matka on? Aivan älytön. Tuossa olisi ollut lähempänä, mutta kun se virta... Ei se mahu tuo haahvi. Tiedätkö, jos me otan keulan alta, mutta keulasta kiinni se, mutta... On se liian pitkä. Kyllä me pikkuhiljaa mennään. Joo. Eihän ole. Ei tule liian tiukalla, ei. Pitääkö panna vauhtia yhtään? Pitäis päästä heinikko vetämään tuota. Ei tuossa ole heinikkoa saatana lähimaillakaan missään. Moi perse. Mitähän tässä nyt kuule Jukka meillä käy? Ei se mahu tuo haahvi. Ei herra jestä. Ei tuo 80 senttiä syvää haavia. Joo. On se 15 kiloa. Jumalauta, kun tuonnekin on niin pitkä matka, mutta koko ajan se lähestyy. Ja meidän pitää ennen rantaa niin jättää se vähän kauemmaksi. Nosta vapaa ylös nyt, kun se on kauempana. Siihen kulmaan, joo. Ja kun se on lähellä, niin lasket sitten. Yes. No, hyvä vain, se on pikkusen kauempana. Joo, ei tässä nyt. Kun ei tuossa ole semmoista rantaa, kun pitäisi olla semmonen vähän jyrkkä kivinen. Pääsikö irti? Kellaa nopeampaa, ettei tule löysiä. Joo, hyvä. Nyt on taas hyvä. Normi lohi, kun vain saatas se. Välissä testailit sitä tosiaan, kun
tulee semmonen hetki, ettei se pyöri, se jarru ei mene vain vahingossakaan liian tiukalle. Kato, ranta alkaa lähestyä, mutta missä täällä on paikka? Missä täällä on paikka, missä voi rantaa, kun ei täällä tai olla kuule missään. Jukka, jos vähänkin pystyt, niin se kala saisi jäädä nyt vähän kauemmaksi. Ei, joo. No, on vissiin niin syvää tämä ranta, että ei me päästy tässä mihinkään. Ei täällä kuule päästy Jukka rantaan. Valitettavasti. Kävi heikosti pojat. Kokeile mikä ranta tuossa. Ei oo. Ei tiedäks mitä, tämä on niin syvä tämä ranta, että ei sitä saa tähän. No saisko? Minun... No mihin mie? No olepa nyt varoilla, jos mie huopaan. Siellä on vielä jyrkempi tuolla alhaalla. No nyt kato, ettei rengas. Se kala menee niin näin. Ei tässä tullut sitä rantaa, jumalan kautta. Pitääkö yrittää tähän haastaa? Ei, tämä on niin syvä ranta. Hui, mitenhän tässä nyt käy? Siinä se uitti kaikessa rauhassa. Tämä on hyvä. Pitääkö me mennä vain alemmas ja alemmas, että tulee matalempi ranta? Niin toi keulan kautta sitä yrittää. Ei puheenjohtaja. Mutta kato, kun me nostan haavin ylös, sehän tulee pois siitä. Se on näin lyhyt. Otaanko me käsillä sen pyrstöstä kiinni? Älä, ei, tästä voi pystyä. Kalikka. Varo vaappua. Ei, nyt ei oo hätää. Se on siellä. Varo vaappua. Älä lyökkää käteen. Hyvä. Jukka, tämä on kuule niin iso, että lyö vielä pari varmistusta. Just oikea paikka. Jukka, Eero, tämä on pari. Kyllä tämä saattaa olla Kyllä tämä 17. Ainakin se vaikka Ei kaijeta vedä. tämä on laji. Istuppa perseelles. Ja pidä vielä kaiken varaksi sitä pikkusen haavista kiinni, niin minä otan tämän veneen rantaan. Ei pidä vähän haavista kiinni, että jos se vielä potkaisee. Jostakin
Ravin